Lasse Parman kokoonpanon. Aloituskuusikkona todennäköisesti numero 2, Ricardo Micheletto. Numero 3, Pascal Gravina. 4, Andrea Gianni. 9, Antonio Cuveia. 12, Peter Blanger. Ja numero 8, Marco Bracci. Kupsvolleen kokoonpano on varsin tuttu. Siinä ei kovinkaan suuria yllätyksiä ole odotettavissa. Kupshan on tälle kaudelle vahvistunut. Ja tässä näette kupsilaiset todennäköisesti aloituksessa. Numero 2, Vesa Mäntysalo. Numero 3, Sami Harjula. 4, Jari Salokangas. 8, Matti Juntura. 10, Tero Viitanen. Ja 11, Harri Vänni. Kuopion jäähallissa pelataan ja ottelussa on alkamassa ensimmäinen erä. Ja siellä näette ottelun päätuomarin Sigmund Daviskiban Ruotsista. Juhani Kainulainen Suomesta on ottelun verkkotuomarina. Näissä eurokapeissa on tällainen tapa, että ei matkustuteta hirveätä määrää ihmisiä, vaan lähdetään liikkeelle mahdollisimman vähin kustannuksin. Harri Vänni, joukkueen passari, paras lentopalloilija Suomessa. Tänä vuonna on valinta tehty ja Harri Vänni on se mies, ja nyt Harri Vännin toivottavasti vaikea aloitus lähtee. Sieltä pallo liikkeelle. Aika hyvin nousee aloitus ja tulee varmasti kova isku. Isku tuli kovaa ja iskijänä oli Andrea Gianni. Gianjo lempinimeltään. 196 senttinen, olympiakisoissa mukana ollut pelimies. Ja sitten on Marco Bracci. Mies, joka oli päätekijänä ensimmäisessä osaottelussa, joka siis päättyi Parman voittoon 3-0. Bracci ehti joka paikkaan siitä huolimatta, että hän on iskiä. Vetelee pahoja aloituksia normaalisti, nyt kuitenkin hermoilee ensimmäisen aloituksen. Se menee verkkoon. Matti Juntura, 207 senttinen. Upea keskitorjuja, nopea hyökkäjä, pistää pallon liikkeelle Suomen maajoukkueen runkopelaajia. Sitten tulee 3 metrin hyökkäys, hyvin pelastaa siellä takakenttä pallon peliin. Ja sitten tulee isku, mutta on myös torjunta paikalla. 3 miehen torjunta ehti tuonne 3 metrin iskuun ja se oli aikamoista rautaa. 0-0 tilanne edelleen aloittamaan Andrea Gianni. Aika vaikea aloitus. Suoraan meni vastapalloksi. Nyt on italialaisella pisteen paikka. Ei kuitenkaan tule vielä. Vänni pelastaa. Sitten tulee iskupaikka ja hyvin torjunnan kautta lyö. Siellä Vesa Mäntysalo. Eipä osunut torjuntaan. Näin näyttää. 0-1. Minusta näytti, että tuo olisi ollut torjuntaan osuva, mutta ei ollut. Nyt nousee aloitus hyvin. Sami Harjulalle iskupaikka, 2 miehen torjunnan läpi lyö. Sami Harjula, maajoukkueenkin pääiskijä, joka tähtää ammattilaiseksi. 0-1 tilanteessa Vesa Mäntysalo. 186 senttinen aloituskuusikon lyhin mies aloittaa. Ja sitten tulee nopea hyökkäys. Siihen ei tahdo keskitorjua ehtiä mukaan. Harjula ja Salokangas olivat torjujapari. Se ei riitä. Antonio Cuveia. Lempinimeltään Carlao, olympiavoittaja Brasilian riveissä, pisti pallon liikkeelle, hyvin pelasi siinä Vänni tilanteen, mutta jostain syystä hyökkäyksessä tällä kertaa vähän Viitanen myöhästyi ja sitten tulee isku ja näin 2-0. Kyllähän Parma pelaa sellaista todella rajua peruslentopalloa, että siinä on vaikeuksia yhdellä jos toisellakin. Cuveia edelleen. Hän oli olympiakisoissakin erittäin tehokas finaaliottelussa, jonka Brasilia voitti. Ja sitten tulee Harjulalle 3 metrin iskupaikka, verkkovirhe Parmalle. Harjula aloittamaan. Sami Harjulalla on hyvä hyppyaloitus. En tiedä, uskaltaako mies sitä täällä vetää. Uskaltaa, kun on uudet ympyrät, niin aina on vähän vaikeampaa. Nyt ei noussut aloitus kovin hyvin. Siellä pelastaa Mäntysalo erinomaisesti. Iskupaikka tulee ja isku lähtee, mutta hyvin torjunta himmentää. Peter Blanchet on yksi pisimmistä passareista. Hyvin oli Kupsin torjunta paikalla ja nyt tulee Kupsille hyökkäyspaikka. Nyt on siinä mahdollisuus. Sami Harjulan isku ei jää. Hyvin pelastavat parmalaiset pallon peliin. Hyvin pelastaa myös Juntura. Iskupaikka laitaan. Ja jälleen siellä torjuu Italia erinomaisesti. Ja sitten uusi Harjulan iskupaikka ei jää vieläkään. Tänne mahtuu hakemaan palloa kaukaa. Hyvä pallo, erinomainen pallo. Tästä lentopallosta varmasti yleisö pitää. Ja Harjulan iskupaikka ja sinne lävähtää. Siinä oli sitä, mitä piti ollakin. Sami Harjulan upea isku. 1-2. Jari Salokangas siinä vähän pitelee polveaan. Tuossa näette tuon takapassin. Ja antoi Harjulalle hyvän mahdollisuuden. Ja Sami Harjula jatkaa aloituksia.
197 senttiä mittaa Lapista lähteneellä miehellä ja sitten aloitus pitkäksi. Ei paljon, mutta riittävästi kuitenkin. Aloittamaan tulee Ricardo Micheletto. Yksi näistä joukkueen iskiöistä. 196 on lyhin mies Parman kuusikossa, joten sieltä tulee aika korkealta ja kovaa yleensä iskoja, niin kuin olette havainneet. Ja Jari Salokankaan nopea hyökkäys menee yli. Ja näin tulee piste. 3-1. Siinä oli aika lähellä verkon pintaa. Micheletto uudestaan aloittaa. Juntura ottaa oikein kauniisti ja hyvin ylös. Vänni pääsee pelaamaan Harjulalle ja Harjulan 3 metrin isku lähtee. Sami Harjula haluaa antaa näyttöä. Varmasti hänkin mieli Italian kentille. Toivottavasti sinne pääseekin. Jari Salokangas aloittaa. Hyvin nostavat nyt parmalaiset aloituksen. Hyökkäys sen sijaan ei onnistunut aivan täysin, mutta ei onnistunut myöskään KuPS puolustuksessaan. Numeroissa 3-1 Parman aloitus. Pasquale Gravina, 201 senttinen yleispelaaja. Paha hyppyaloitus, mutta tällä kertaa verkkoon. Riskejä otetaan puoli ja toisin. Tero Viitanen, joukkueen uusia tulokkaita. Oriveleltä lähtöisin, 198 senttinen nuorten maajoukkueen pelaa. Nyt jäi aloituksen vastaanotto kauas. Nyt pitäisi pystyä pelaamaan. Näin pystyykin KuPS hyökkäyksen itselleen. Ja Mäntysalon isku. Ja sinne jää. Hyvä. KuPS otti toisen pisteen. Mäntysalo iski jää. 2-3. Ja KuPS jatkaa taistelua. Nyt nousee aloitus hyvin ja sitten tulee iskupaikka, mutta isku menee kauas. Siellä nousi iskemään niin kuin Veija, tämä brasilialaispelaaja, mutta iski todella harakoille. 3-3. Vähän aloitus menee hassusti. Siellä yritti Mäntysalo katkoa, ei onnistunut. Ja sitten tulee isku ja sen pystyy vielä pitämään Salokangas kentällä ja pystyy sitten Viitanen jatkamaan. Nyt kuitenkin kukkupallo, nyt pääsevät parmalaiset hyökkäämään nopeaa, kovaa hyökkäystä ja verkkovirhe. Vahinko vai? Siinä oli nimittäin hyvä paikka jatkaa vielä. 3-3. Peter Blanchet, 205 senttinen, maailman pisin huippupassari, lähes 300 maaottelua, olympiakisoissa hopeaa, ei pelannut finaalissa loukkaantumisen takia. Nyt menee vähän usko suomalaisiskiöltä, mutta sitten Junturalle iskiälle löytyy uskoa. Hyvä nopea hyökkäys. Siinä Vänni hyppyytti torjunnan pikapaikkaan. Vänni aloittaa 3-3. Hyvää lentopalloa on nähty paljon tässä ensimmäisessä erässä. Ja sitten Juju puree. Sille ei mahda mitään. Torjunta nousi korkealle ja komeasti, mutta kauniisti Bratsi, joka menee nyt aloittamaan, jujutti tuossa yli. Nyt Bratsin hyppyaloitus pysyy kentällä. Mäntysalo ottaa kuitenkin varsin hyvin ylös. Ja sitten tulee vähän hassia tuossa passarin ja hyökkään yhteistyössä. Ei onnistu, mutta nyt ei onnistu myöskään Parma. Iskupaikka KuPSille Harjulalle. Harjula lyö korkealta. Kahden miehen torjunta vastassa. Harjulalle uusi iskupaikka. Ja Harjula sen verran pelkäsi sieltä torjuntaa, että löi yli. 4-3 Parmalle. Parma on saanut 3 pistettä KuPSilaisten ylilyönneillä. Ja jälleen nostaa Mäntysalo todella hyvin pahan aloitukseen. Harjulan isku ei jää vieläkään nyt. Harjula otetaan todella tarkasti kiinni. Ja sitten pelastaa Vänni pallon peliin. Salokangas joutuu iskijän tai passarin paikalle. Ei oikein kunnon hyökkäystä, mutta nyt tulee vastapuolelta sitä kovempaa. Ja iskijänä oli Ricardo Micheletto. 5-3. Toinen iskupiste Parmalle. Bratsi edelleen. Vaikeuksia nostossa, nyt jää kovin kauas hyökkäystä, paha kehitellä. Sieltä pistääkin Harjula vain sijoituksen ja sitten tulee iskupaikka. Hyvin aavistaa Mäntysalo, iskupaikka Harjulalle, joka ei voi iskeä, passi jäi vähän huonoksi. Blanchetin nopea hyökkäysyritys menee harakoille, siinä ei ehdi Gianni mukaan tuohon tilanteeseen ja pallo jälleen KuPSilaisille. Matti Juntura, ja samalla näitte, kuinka siellä passari Blanchet pisti sormet selän taakse sen merkiksi, että hän kertoo, millä tavalla hyökätään. Ei tarvinnut hyökkäystä, verkkoon aloitus. Andrea Gianni. Paha on aloitus. Junturalla vaikeuksia. Iskupaikka Mäntysalolle, joka iskee todella terävästi torjunnan välistä. Se ei kuitenkaan riitä. Sitten tulee kova isku ja nyt oli iskijänä Micheletto ja 6-3. Micheletto on iskenyt nyt 2 varsin ratkaisevan tuntuista pistettä tässä ensimmäisessä erässä.
Gianni jatkaa aloituksiaan. Nyt ei aloitus ollut niin paha, juntura otti kerrassaan erinomaisesti ylös ja sitten pelattiin tyhjälle verkolle, mutta... Sami Harjula iskee yli, harmin paikka. Siinä oli varma pallon tappopaikka ja Timo Hoivala kutsuu joukot aika lisälle. Neuvoja todella tässä tilanteessa tarvitaan. Toivottavasti Timo Hoivalalla on varastossa jotain sellaista, jolla päästään jatkoon. Ensimmäinen erähän oli murheellinen, kun pelattiin Parman kotisalissa. Silloin numerot olivat Parmalle 15-3 ja nyt ne ovat tällä hetkellä 7-3. Kups käyttää ensimmäistä aikalisäänsä. Gianni edelleen aloitus kulmassa. Täällä jäähallissa varmasti on vähän vaikeata löytää oikeata lentorataa aloitukselle. Nyt se kuitenkin löytyi. Vähän kauas jäi. Ei päässyt Salokangas nopeasta hyökkäämään niin kuin olisi halunnut. Blancheen passi ja sitten tulee isku, mutta tällä kertaa vetää Guvei ja todella pahasti takapurkasta. Vesa Mäntysalo aloittaa. Hän on hyvä vastaanottaja. Polvet ovat vaan olleet hänelläkin vähän heikkoutena ja niitä on höyläilty välillä, mutta mies on nyt pelikunnossa. Hyvä, kaunis hyökkäys. Todella kauniisti pelattu hyökkäys, jonka Gravina pisti sitten kenttään. Guveia, lempinimeltään Carlao, niin kuin brasilialaisilla kaikilla on lempinimi, aloittamassa ja todella huono aloitus. Ei ollut kykyä eikä meininkiä, Sami Harjula aloittaa. Harjulalla on ollut pelissä hyvää ja huonoa, nyt taas tuli vaihteeksi sitä huonoa. Ja brasilialaiset, tai ei brasilialaiset, vaan italialaiset tietävät tietysti vahtia häntä tarkasti, totta kai brasilialainenkin Guveia siellä on, mutta Parmahan siellä on tietysti joukkueena. Ja sitten tulee takaisin Viitasen isku, käsittelyvirhe ja 8-3. Siinä tuomari oli aika ankara tuossa tilanteessa. Nimittäin jatkotilanteessa usein tulee noita tällaisia tahattomia, joista ei voi sanoa, ovatko ne oikein kunnon käsittelyvirheitä vai eivät. Salokangas aloittaa 3-8. Ja pitkälti yli. Nyt ovat riskit kasvaneet, en tiedä olisiko kehoittanut Hoivala pistämään vaikeampia aloituksia. Miten tekee Gravina? Aloittaa vähän löysän löppösen hyppysyötön ja pitkäksi. Nyt onkin ollut aika paha putki. Paljon aloitusvirheitä puoli ja toisiin. Tero Viitanen. 198 senttiä mittaa tällä nuorella 21-vuotiaalla, josta tulee varmasti vielä pelimies. Ei riittänyt reaktionopeus aivan siihen, että pallo olisi pysynyt täsmälleen kentällä. Erkki Keränen otetaan kentälle, Tero Viitanen pois siinä. Näette Kupsin ensimmäisen vaihdon. Blancheen, joukkueensa passari aloittaa. Tämä hollantilainen on siis 205 senttiä pitkä. Todella mahtava passari. Ja Mäntysalo päättää nopean hyökkäyksen pitkän torjunnan keskellä hyvin. Harri Vänni aloittaa. 3-8. Nyt pitäisi saada pian Kupsin otetta peliin. Ja siitähän oli tulla ensimmäinen piste suoraan. Ei tullut kuitenkaan nyt Harjulalle paikka. Ja Harjula lyö torjunnan käsin kautta ulos 4-8. Harjula on iskenyt nyt 2 pistettä. Mäntysalo 1. Ja yksi on tullut ylilyönnillä. Aika lähelle takarajaa, siis paha aloitus, mutta paha tulee hyökkäyskin, eikä pysty torjunta pitämään tuota hyökkäystä aisoissa, ei pysty myöskään takakenttä siinä tilanteessa riittävän helposti pelastamaan. Bracci aloittaa. Ei ollut kovin kova tuo hyppyaloitus, mutta tarkka sen sijaan. Siinä oli hyvä nopea hyökkäys, mutta pallo ei kuitenkaan jäänyt, uusi samanlainen ja nyt jäi. Toinen kerta, toden sanoi. Juntura on erinomainen keskihyökkääjä ja passarin kanssa ajatukset varmasti kulkevat hyvin yhteen. Juntura aloittaa. Hyvin nousee ja iskupaikka ja yli. 3 metrin isku, se meni todella pahasti yli ja siinä Bracci ei ollut parhaimmillaan. 5-8. Nyt on tullut peliin jälleen vähän kupsilaista otetta. Toivottavasti se kestää. Mutta ei, melkein alapaulaa. 5 aloitusvirhettä molemmilla. Aloitusvuorossa Gianni. Aito italialaisen näköinen pelimies. Jälleen junturan nosto.
iskupaikka laitaan Mäntysalolle. Pitkä torjunta edessä. Siellä Guveija oli päälle päsmärinä ensimmäinen torjuntapiste tässä ottelussa 9-5. Juuturan hyvä nosto, todella hyvä nosto ja Harjulalle paikka. Torjunnan kautta ulos. Siellä rehdisti Graviina, numero 3 tunnusti, että käsiin osui. 5-9 Mäntysalo. Hyvin oli mukana Vänni, mutta sitten joutuu pistämään Kups helpon. Ja hyvin on torjuntapaikalla. Aika pintaan meni tuo hyökkäys. Torjunnan pitääkin olla tuossa tilanteessa paikalla. Ja sitten epäonnistuu täydellisesti. Mikieletto. 6-9. Passi tuli niin lähelle verkon pintaa, että siinä... Ja sisään putoaa aloitus. Mäntysalon aloitus tippuu alas kuin tikkarappusilta. Ja näin. 7-9. Siinä tuli paha arviointivirhe Parmalle. Vaikea aloitus jälleen. Ja käsittelyvirheen makua, mutta kun ei, niin ei. Aloitusvuorossa Karlaa. Sitä käy Junturakin kyselemässä, että mitenkäs tämä homma on, mutta ei kuitenkaan. Ja nyt sitten olympiavoittajan aloitus Karlaa on, eli jos halutaan kun Veijaksi häntä sanoa, niin kuin oikea nimi on, niin mikä siinä sanotaan vaan. Ja sitten tulee myös kova isku Gianni. 10-7. Nyt meni aloituksen nosto harakoille ja nyt ei pääse kunnolla hyökkäämään. Siinä Mäntysalo joutui pistämään helpon. Hyvin oli torjunta paikalla, mutta siitä huolimatta Guveijan isku tehosi. 3 metrin isku, 11-7 ja toinen aika lisää. Vaan Kupsille tietenkin. Kupsvollejan on Suomen mestaruuden voittanut. Kahdesti peräkkäin, nyt kuunnellaan aika lisää. Sisään riittävästi sisään, että saadaan nostettua, että kuitenkin pystyy. No niin, keskitytään taas seuraava pallon pelottamaan. Vastaanotto rauhassa. Ykkönen pinta ja hiki vauhti päälle siellä. Vastaanotto ylös ja hyökkäys. Vauhti lähtee. No niin, pallo pois. Timo Hoivola pelin perusasioita siinä vannotti, eli vastaanotto ylös ja sitten nopeaa hyökkäystä päälle siihen. Sitä pitäisi tietysti pyrkiä vastaanotosta. Se on kiinni, pääseekö nopeaan hyökkäykseen vai ei. Antonio Guveija. Karlaa taiteilija nimeltään olympiavoittaja. 250 maaottelua, mutta tällä kertaa epäonnen. Sami Harjula. Ja sitten selvästi virhe, liian aikainen verkko, nauhan ylitys, 8-11. Ja nyt kutsuu Bebeto, eli Paolo Roberto de Freitas, joukkonsa aikalisälle. Ja me koetamme kuitenkin kuunnella, onko Kupsin aikalisällä löytynyt jotakin uutta ja erikoista. Tuliko Ravatin mukaan? Saadaan pistä, kun paljon, niin pintaa pelataan. Mahdollisimman pintaa, mutta kauhakin saadaan nostettua. Niin mahdollisimman lähelle verkkoa ja sieltä riskillä otetaan ne pisteet. Kuulavasti ei joku muuta hyökkää. 3-3, niin voi heittää syntiä. Ja aina hielakin vaan hyvä passi. No niin. Timo Hoivola on havainnut sen, että pitäisi mahdollisimman lähelle verkon pintaa tulla tuon passin. Siitä sitten riskillä isketään. Näinhän nuo ohjeet kuuluivat. 8-11. Sami Harjula. Ei mennyt ihan kokonaan harakoille, mutta passi meni sinänsä harakoille Harjulalle 3 metriin ja se riittää. Komea kajahtava isku parhaimmillaan Harjulaan. 9-11. Ai ai, olisipa maukasta, kun Kups pystyisi ottamaan tässä vaiheessa erän. Pelissä olisi aivan uusi puhti. Nyt kuitenkin sitä puhtia on sammuttamassa Guveija. 3 torjuntaa vastaan hän iski ovelasti käsistä ulos. Mikieletto aloittamassa. 11-9. Junturalta oikein nätti nosto. Mutta sitten tulee varpaille. Ei riitä sitten. Siinä Erkki Keräsen iskuvoima, torjunta oli niin kova, että piste tuli 12-9. Toinen torjuntapiste tässä pelissä. Jälleen Junturan nosto ja Sami Harjulan isku.
Sinne vain kentän pintaan oikeaan laitaan. Hyvin sijoitti Sami Iskos. Salokangas aloittaa. Jari Salokangas. Hyvä, oli nopea hyökkäys. Kyllä siinä Juntura Keräsen kanssa Ramiina yhdessä oli vahtimassa, mutta ei ehtinyt. 12.9. Nimen näitte selästä. Graviina. Hänellä on hyvin suunnattu aloitus, ei mitenkään kova, mutta paha sinänsä. Hyvä. Keränen saa varmasti itseluottamusta tuosta iskustaan. Hän on Kiuruvedeltä lähtöisin Kalen kautta tullut ja nuorten maajoukkueen kautta. Ja samalla siellä Italiasta tuli uusi mies, eli Mirko Corsano numero 5 peliin. Pääsee näyttämään kykyjään heti ja lyö yli. Epäonnea ensimmäisellä kerralla 10-12. Eli hienosti on kups roikkunut maailman parhaan seurajoukkueen vauhdissa. Ei mitään pahempaa hätää ole ollut, joskaan hallintaa ei kupsilla ole missään vaiheessa ollut. Ja sitten tuli pystyyn. Tuli ihan pikkusen pystyyn, oli mahtava paukku. Gianni oli päättämässä tuota hyökkäystä. Siinä onnistui passari ajatuksissaan yhdessä hyökkäjän kanssa ja oli se mahtava isku. Hyvin ottaa ylös jälleen. Kups. Ja sisäänkö putoaa? Sisään putoaa. Torjunta piste. Väärä arviointi 13-10. Kyllä tuo pallo sisällä oli, ei sille mitään voi. Se tuli korkeassa kaaressa ja kaarti oikeaan suuntaan. Italialaisittain katsottuna. Junturan nopea hyökkäys ei jäänyt italialaiset, tietävät sitä hyvin vahtia. Sitten oli hyvin torjunta rakennettu. Siinä oli Niki Eletto iskemässä, mutta olipa kolmen kovaa. Komea torjunta. 10-13. Vänni aloittaa. Hyvin oli Juntura mukana, mutta aivan ei näpeissä pallo pysynyt. Marco Bracci. Hyvin sijoitettu aloitus. Hyvin se kuitenkin nousi, mutta sitten tuli paha virhe. 14-10 ja ensimmäinen eräpallo Parmalle. Sieltä se lähtee liikkeelle. Hyvin nousee. Iskupaikka Harjulalle, mutta torjunta paikalla. Ja näin ensimmäisestä eräpallosta Parma vie ensimmäisen erän, vie sen numeroin 15-10. Tämä siis tietää sitä, että Parma on jatkoon meni ja se vei yhden erän. Nyt se on voittanut 4 erää kaikkiaan. Parmalle tilanne 3-0. Toinen erä on päässyt hyvään vauhtiin ja Sami Harjulan komean torjunnan näitte siinä. Numerot ovat 7-10. Eli kuts on onnistunut kahdesti torjuntapisteessä tässä erässä. Erän alku oli todella murheellista. Numerot olivat 6-0 ennen kuin kups pääsi peliin mukaan lainkaan. Ja niistä pisteistä 4 oli Parma saanut aloituksilla. Ja vaikka Parma on varma jatkoon pääsi ja kyllä se pelaa aivan täysillä, sen näkee kaikesta. Kups on kuitenkin onnistunut pistämään pahoja vaikeita aloituksia viime aikoina ja se on tehonnut niin kuin tehoaa nyt Tero Viitasen isku. 7-10 Sami Harjula menee aloittamaan. Harjula ja Mäntysalo ovat iskeneet todella hyvin viimeisissä tämän toisen erän vaiheessa. Sitten ei riittänyt kuitenkaan Salokankaan voima tuossa iskutilanteessa. Hän oli nimittäin vähän väärinpäin palloon nähden ja parmalaisten kädet olivat voimakkaampia. Miki Eletto aloittaa, ja sieltä tuo aloitus lähtee. Juntura ottaa ylös, nyt on aloituksen vastaanotto selvästi rauhoittunut, peli kulkee aivan paljon paremmin kuin alussa. Ja sitten oli huono Bracin isku, torjunta hoiti helposti tuon tilanteen, Bracci oli jo putoamassa, kun isku lähti. Jari Salokangas aloittaa, 7-10. Hienoa, että kups pääsi kuitenkin peliin mukaan, vaikka tämä erän alku näytti todella siltä, että sinne ei pääse millään. Harjulalle iskupaikka 3 metriin. Hyvä torjunta oli pitkään. Giacomo Giretto numero 1, joka tuli tässä erässä peliin, oli päällä päsmärinä tuossa torjunnassa. Oli todella komea torjunta.
Harjulalle jäi vähän pahasti antennin viereen kentän ulkopuolelle tuo iskupaikka, joten aivan täydellä teholla se ei lähtenyt. Nyt pitäisi lähteä nopean. Lähti, mutta ei jäänyt. Sitten uusi iskupaikka Viitaselle. Ei jäänytkään. Keränen on pelannut pitkään. Nyt tuli Viitanen peliin. Ja siellä Harjula hakee takana hyvin pallon. Hänelle iskupaikka. Hyvä isku. Ei kuitenkaan riitä. Harjulalle uusi iskupaikka. Nyt on melkoista iskujuhlaa. Hyvä on torjuntakin. Todella hyvä. Ja sitten tulee sellainen nopea hyökkäys, johon ei löytynyt enää piteliään. Gianni päätti tuon komean pallon. Hyvä pallo, mukavaa, nättiä peliä. Piste kuitenkin Parmalle siitä, 11-7. Ja aloitus jälleen verkkonaulaan. Giretto oli aloittamassa ja nyt menee aloittamaan Tero Viitanen. Miehestä kasvaa varmasti melkoinen pelimies, kun hän saa olla hyvässä opissa täällä KuPSissa. KuPShan on, kuten jo mainitsin, ensimmäisen erän aikana Suomen mestari. Teki sen vakuuttavalla 4-0, tai voitti sen vakuuttavalla 4-0 voitolla viime keväänä. Blanchet aloittaa. Ja sieltä tulee, nyt tulee kuopiolaishyökkäys, Mäntysalon isku torjuntaverkossa. Kovasti epäileväisen näköinen on Karlao. Länni aloittaa 7-11. Nyt vähän peliin tiivistystä ja vielä tämä erä olisi otettavissa. Ja minusta eräkin Parmaa vastaan olisi aivan upea saavutus. Parma on maailman paras seurajoukkue, joten sitä vastaan kyllä kannattaa pelata vaikka erävoitosta. Tulipa korkealta ja kovaa. Siinä ei paljon jäänyt selittelyyn sijaa, kun Gianni mätti pallon kenttä. Maksikona Parman kapteeni numero 8, Marco Bracci. Marco Bracci. Kovasti nyt Parmakin on lähtenyt sille linjalle, että aloitukset ovat niin vaikeita, että KuPS ei pääse hyökkäämään. KuPSin keskihyökkäykset ovat menneet hyvin läpi ja Parma yrittää horjuttaa. Ja Juntura tietysti vastaavasti. Kyllä tulee pahoja palloja ja kovaa tulee. Sitä ei pystynyt Juntura tuota palloa pitämään kentällä enää. 11-7. Aloittamassa Andrea Gianni. Gianni. Juntura ylös. Harjula iskee, hyvin pelastaa takakentällä Bracci. Ja sitten iskupaikka, mutta yli. Gianni havaitsi, että torjunta nousee korkealle eteen. Ja 7-11. Vesa Mäntysalo aloittaa. 7-11. Kyllä nousee nyt aloitus hyvin, kun Gianni nostaa. Ja sitten tuli Harjulaa, taisi tulla päähän tuo isku, aika kova se oli. Ja tässä Bebeto laitimmaisena, eli Paolo Roberto de Freitas, joukkueen valmentaja. Brasilialainen, kuten yksi pelaajistakin. Nyt Harjulalle yhtä torjuaa vastaan. Tuo keskitorjua ei ehtinyt mukaan ja tulos nähtiin. Siinä oli Giretto keskitorjujana, 205-senttinen mies, mutta hän myöhästyy vähän. Harjula aloittaa. On luopunut hyppyaloituksista ja pistää pahasti metsään. 11-7. Micheletto. Jälleen hyvä nosto, oikein hyvä nosto ja Vännin kaunis yli. Todella kaunis yli. Kyllä tämä vähän passarit ovat yllä käyttäneet Blanchet kerran erän alussa ja nyt Vännin. Salokangas. Paha aloitus, todella paha aloitus. Mutta hyökkäys tulee silti ja tulee kovaa. Kyllä Guveia, eli Karlaa, on mahtava iskiä. Passi oli aika paha, mutta tehokas oli tuo isku. Giretto. Ei jäänyt tällä kertaa nopea, tulee kovaa, mutta yli. Näin näyttäisi ainakin. Mutta torjunta oli verkossa ja piste. 12-7. Parmalle tilanne 12-7. Hyvin suunnattu aloitus, suoraan piste. 13-7. Tuo oli 13 piste, eli aloituksella on tullut 1, 2, 3, 4, 5, 6 pistettä peräti aloituksilla. Ja se kertoo siitä, että nyt KuPSin eräs peruselementti horjuu, eli aloitusten vastaanotto. Nyt Mäntysalo ottaa hyvin ylös, Junturan hyökkäyksen takakenttä pelastaa. Ja sitten Giannin hyökkäys otetaan helposti kiinni. Bracci pistää tuollaisen kukkupallon ja sitten
Juntura mättää nopeaa hyökkäystä, mutta kyllä on ketteriä miehiä torjumaan. Eli Kuveija oli tuo mies, joka tuon hyökkäyksen pelasti lattian pinnasta. Ja siinä menee aina vastustajalta usko, kun näin käy. Ja Kuveija jatkoi samaa tahtia. 14-7. Ensimmäinen eräpallo toisen erän viemiseen. Parmalla. Parma siis vei ensimmäisen 15-10. Ja nyt on viemässä tätä toista erää. Johtaa 14-7. Mutta siitä on vielä Tero Viitanen eri mieltä, koska tämä katkeaa. Tero Viitanen. Ja Viitanen pääsee myös aloittamaan. 7-14. Vaikea aloitus, suoraan piste. 8-14. Ja kun ajattelee, että Bracci oli vastaanottaja, niin aika yllättävänä voi pitää tätä Viitasen onnistunutta aloitusta. Bracchihan on todella monipuolinen yleispelaaja, joka hoitaa yleensä joukkueessa melkein kaikki tehtävät tarvittaessa. Nyt nousi aloitus vähän liian lähelle verkon pintaa, ei tullut hyökkäyspaikkaa. Harjulalle tulee. Hyvin torjunta himmentää, erittäin hyvin himmentää, mutta hyvin pelastaa myös Mäntysalo. Ja sitten tulee Harjulan Juju, joka jää kuin jääkin. Se oli aika upaisa tilanne. 9-14. Merkitään omaan pöytäkirjaan Harjulan Juju. Ja näette tuossa, kuinka sitä tilannetta pitkälti petattiin, haettiin milloin mistäkin palloa. Ja vielä tämä erä kuitenkin tässä vaiheessa siis jatkuu. Viitanen. Hyvin putoaa Viitasen aloitus, mutta kyllä tulee kovaa. Kyllä Gianin nopean hyökkäyksen päättäminen oli semmoista, että siihen ei ollut mitään sanomista. Tero Viitanen, Erkki Keränen vaihtavat paikkoja. Peter Blanger, toinen eräpallo. 14-9 ovat numerot. Sieltä lähtee. Ja nopean Juntura päättää torjunnan käsien kautta. Hyvä. Kyllä nopea menee läpi silloin, kun aloitus nousee. Ei siitä Kupsin peli ole kiinni, se on enemmänkin tästä vastaanotosta ollut kiinni. Vännin aloitus kauniisti nousee, mutta hyvin on Sami Harjula yksin torjumassa. Ja Bracci oli iskiä ja sepäs oli melkoinen temppu. Harjula on päässyt jälleen peliin hyvin mukaan. Erän alkuvaiheessa Harjula oli pahasti eksyksissä. Nyt on sitten jälleen pallo pelissä ja lisää on mahdollisuus tehdä pisteitä, kun vaan nyt Harjula saa iskunsa jäämään. Ja saahan hän 3 metristä vetää oikein komeasti. 11-14. Harjula järjestänyt 3 pistettä peräkkäin. Jujulla, torjunnalla ja iskulla esittelee monipuolisia taitoja. Pallo jälleen pelissä, pieniä vaikeuksia nostossa, mutta sitten tulee nopea hyökkäys päättäjänä tällä kertaa Kuveija, eli Antonio Kuveija. Lempinimen Karlaa olen maininnut jo moneen kertaan. Kolmas eräpallo. Bracin aloittamana liikkeellä ja sitten menee jälleen Juntura hyökkäys läpi hyvin. Länni järjesti tilanteen, torjunta hajotettiin siinä 2 eri osaan ja siitä välistä tuli tuo hyökkäys. 11-14. Pieniä vaikeuksia vastaanotossa, ei noussut passarille, mutta passata osaa moni mies. Junturalle 3 metriin. Ei jäänyt. Hyvin otti torjunta kiinni. Harjulan iskupaikka ja sinne jää. Sami Harjula on päässyt peliin mukaan. Hän on päässyt todella hienosti. 4 pistettä peräkkäin Kupsille. 12-14. Ja sitten huonoon paikkaan tuli tuo liiallisesta yrittämisestä tullut aloitusvirhe. 4. eräpallo. Gianni pistää palloa peliin. Harjula iskee jälleen, niin kuin on totuttu näkemään, niin nyt pääsi vielä iskemään yhtä torjujaa vastaan. Toivottavasti tämä on semmoinen mukava ponnahduslauta Sami Harjulan ammattilaishaaveelle. Kyllä Italiassa arvostetaan kovia iskijöitä, Sami Harjula on sellainen nuori mies, joka varmasti vielä kehittyy pelaajaurallaan huimasti. Ja sitten tulee taas vastaavasti Miki Eletto, joka ei näytä tuolla kentällä paljon miltään, mutta on tavattoman tehokas pelimies. 5. eräpallo. Ja näin brasilialainen olympiavoittaja pistää parmalaisista pallon peliin, mutta Harjula ei anna periksi, ei anna tippaakaan. Ja nyt ovat siellä päätään pyörittelemässä ihmeissään. Torjuja Giretto, 205 senttinen etunenässä. Harjula aloittaa, 12-14. Kovaa tulee kuitenkin
Karlao ei myöskään anna mitään anteeksi, niin kuin ei tietysti hyvässä pelissä pidä antaakaan. Mikioletto. Kuudes eräpallo, toisen erän viemiseen. Nyt on vähän vaikeuksia, mutta eipä ole. Hyvin, siinä Salokangas osasi käyttää hyväkseen uutta torjujaa Girettoa, joka ei ollut yhtä ketterä kuin aikaisemmat torjujat. 12-14 Salokangas. Nyt on Kupsin peli ollut tässä viime aikoina parhaimmillaan. Se on löytänyt oikean otteen, niin kuin jatkuu edelleenkin. Matti Unturan suuret kädet edessä, torjuntapiste 13-14. Ja tämä tietää varmasti myös aika lisää. Paolo Roberto de Freitas, Bebeto, on aika lisän ottajana. No niin, tuolla saa torilla muutama piste sieltä. Mielellään heittää kolmeen metriä aina, jos nousee tuonne nelospaikalle. Se lähtee kyykkyä, sieltä lähtee. Seurataan ne tilanne. Ne olet vaikka passi joku aika rauhalle, että kerittää kyllä molempiin. Tämä mielessä on homma. Ja tiivis torjunta Karloilta, anna suurta puukasta puolta. Okay. Hyvin on saatu ruska sanalle, mutta meni se tuu. Kädet pitää olla valmiina sen kun puolta. No niin, tässä vaan. Toivottavasti valmiina olo tehoa, 13-14. Salokangas edelleen aloittamassa. Jari Salokangas on pelannut Porissa alkupelinsä. Poliisien palloseurassa ja nyt sitten on löytänyt kotinsa Tuxvolleista ja pallopelissä ja vieläkin pelissä, mutta ei enää. Seitsemäs eräpallo on tulossa. Parmalle yleisö innostui mukaan. Tuossa oli Kupsilla pari paikkaa vaikkapa päättää tuo, mutta mitä tekee Giacomo Giretto? Hyvin ottaa ylös Mäntysalo ja hyvin päättää Juntura. Ei mitään mahdollisuutta ehtiä Girettolla pallon perään. 13-14. Kups järjestämässä tästä erästä kuitenkin mielenkiintoista jännitysnäytelmää. Huolimatta 06 alkunumeroista. Keränen. Ja sieltä tulee aloitus. Pysyy ruudussa hyvin, mutta nyt tulee kyllä paha hyökkäys ihan varmasti. Ja on laidassa lattiassa. Bracci oli tuo mies, joka iski nelospaikalta ja iski todella tehokkaasti. Peter Blanger aloittaa kahdeksas eräpallo. Hyvin on Kups venynyt näissä tilanteissa ja venyy vieläkin. Junturan nopea hyökkäys pureen, eli patereissa on ollut Kupsin voima nopeissa keskihyökkäyksissä. Vänni aloittaa 13-14. Hyvin putoaa Vännin ja sitten Juntura iskee ja 14 tasan. Vastapallosta, kun pääsee iskemään, niin sitä ei saa koskaan antaa anteeksi. Tasan 14. Hyvä erä ollut tämä toinen erä, erittäin hyvä erä, mutta kovaa tulee ja korkealta vastaankin. Ei siinä ole mitään epäilystä, etteikö Andrea Gianni osaa myös näitä hommia. Bracci, 14-14. Ja yli menee Braccin aloitus. Se oli Parmalta neljäs aloitusvirhe, molemmilla ollut nyt neljä aloitusvirhettä tässä toisessa erässä. Juntura. Sieltä lähtee, hyvin nousee, pelottavan hyvin ja pahasti varmasti tulee. Ja niin tulikin, eikä ehtinyt tulla ennen aikoja vastapuolelle. Siinä iski ja Mikieletto. Edelleen 14-14, hiostavan jännittävä tilanne, jota tässä nyt seuraamme. Gianni. Iskupaikka Harjulalle ja yli. Harmittavassa paikassa, todella harmittavassa paikassa Harjula iskee yli. Yhdeksäs eräpallo. Sieltä se lähtee. Toivottavasti kun se ei ole taistellut turhaan, taistelee edelleen. Mäntysalo iskee, mutta Parma pitää pallon kentällä. Pääseekö hyökkäämään? Ei oikein kunnolla pääse. Sen sijaan Kups pääsee. Se saa vielä mahdollisuuden. Harjula iskee. Ei pysty jättämään palloa, kyllä hakevat parmalaiset mahtavia palloja ja sitten tulee uusi hyökkäys. Eikä jää vieläkään ja nyt on sitten paikka vastastajalla. Ja sinne tulee kenttään uppoaa ja iskijänä oli Marco Bracci. Yhdeksäs eräpallo tuotti tuloksen, 16-14 toinen erä Parmalle. Se oli hieno, hyvä Kupsin esitys. Ja auto, rekisterinumero ASL240. Menossa kolmas erä. Tilanne on 14-10 Kupsin hyväksi, mutta kun aloitus on parmalaisilla, niin merkitään Parmalle 10 ja Kupsille 14 nyt kuitenkin.